Terve. Mun nimi on Pasi. Ja mulla on ongelma. Se on vähän omituinen ongelma sinänsä. Mutta se on aiheuttanut loppujen lopuksi mun elämässä aika suuriakin vastoinkäymisiä. Se ongelma itsessä on se, että mä nauran koko ajan. Mä nauran koko ajan, joka paikassa. Mä nauran aamulla. Bussipysäkillä. Bussissa. Mä nauran kaupungilla. Mä nauran oikeastaan ihan joka paikassa. No mä sitten sanoin, että mun pitää hoitaa nämä vakuutusasiat ja... Joku voisi ehkä miettiä, että miten taas sitten vaikuttanut mun normaaliin elämään. Ja sanotaanko näin, että no positiivisiakin puolia tässä on. Sillä come on, mä nauran koko ajan. Silloinhan sitä niinku nauraessa ihminen on niinku aidosti iloinen. Sitten se uskee sanoo, että on mun kyllä minunkin lahoja. Tuota oli paska läppä. Huonoja äijä ikinä. Negatiivisia puolia taas, sanotaanko näin, että niitäkin tässä kyllä riittää. Itse asiassa niitä negatiivisia puolia on tässä oikeastaan tosi paljon enemmän. Pasi, sä oot nykyään ihan vitun kamala. Et mä en kestä sua ihmisenä ja sä oot ihan täysin erilainen kuin silloin me tavattiin. Ja... siis mä häpeen sua niin kuin yli kaiken nykyään. Et me tästä ei enää tuu mitään. Mä jätän sut. Ei. Jatkuva nauraminen on tehnyt mun elämästä yhtä helvettiä. Ei tää elämä onnistu näin. Että mä vaan nauran koko ajan. Vaikka ees mitään hauskaa tapahtus. Haluaisin elää vaan tavallista, aidosti onnellista elämää. Niin kuin kaikki muutkin. Mitä helvettiä mä voin tehdä? Kukka ei auta. Lääkärit ei sano mitään. En mä ole pahaa kellekään. Miksi minä? Mä en ansaitse tällaista. Hello, toivottavasti tykkäsit sketsistä. Jos tykkäsit, niin heitä siihen peukku ja tilaa kanava. Iso kiitos Maria Veronikalle, joka tuli tähän videoon. Jos ette jostain syystä vielä tilaa, niin käykää nyt ihmeessä tilaamassa sen kanava. Linkki on tuolla kuvauksessa. Ensi kertaa!